Terveiset sateisesta Tallinnasta. Eli Taima on vaihtanut Tallinnaa, koska piti tulla Suomeen ikävän kuolemantapauksen vuoksi järjesteleen asioita omaisen roolissa. Mutta ei anneta sen häiritä. Tässä aukesi kuitenkin tällainen mahdollisuus, että voisi äräyttää paikalle Tallinnaa ja olisi kutsuvierastilaisuus nimeltä Beast Fight, johon pääsis paikan päälle ja meikäläinenhän tarttui tilaisuuteen ja nyt sitä ollaan täällä. Nostellessaan ilmasuorastaan väreille sähköä. Hän on Uku Jyrjendal, Estonian Thunder! Viimeiset 2,5 viikkoa pystyn treenaamaan oikeasti paljon lajiin. Sen kulmaukseen Aleksi Vanavuori! Sinisessä kulmassa 47 vuotta, 75 kiloa. Urheilupersona Jumalan arvostaa, karismaa, terävä kieli. On luvannut antaa kaikkensa ja puoli Suomea vähintään seuraa. Seuraava kysymys kuuluu, mistä löytyy se 100 000 euroa, mikäli tappio helähtää? Aleksi Vanavuori! Onhan noita haasteet tossa enemmän kuin Sossu jono Suomessa, täytyy nyt miettiä ihan niin vakavasti, että jos mä oon näin paska, niin pitääkö mulla alkaa kerätä poskimerkkiä sit vittu,
Saanko pyytää Tallinnasta kotiuduin? Hämeen puistossa pajarilla olin.